nettipäiväkirjan teko. Haluan toivottaa teidät kaikki sydämellisesti seuraamaan näitä nettipäiväkirjoja. Mä nyt ihan aluksi ihan lyhyesti kerron, mistä tässä nettipäiväkirjatoiminnasta on kyse. Ja sen jälkeen mä puhun yhdestä asiasta, joka mun sydämelläni on. Eli nettipäiväkirja on tarkoitettu päiväkirjaksi, jota mä pidän joka toinen ilta tai joka ilta. Ja tämän kirjan kautta mä kerron päivän kuulumiset ja päivän kokemukset ja millä tavalla aikani on vierähtänyt Jeesuksen seurassa. Ja lisäksi mä kerron myöskin monia muita asioita Jeesuksesta ja Jumalasta ja ennen kaikkea hänen rakkaudesta. Se on ihmeellinen, kun miettii Jumalan rakkautta ja anteeksiantoa. Kuvitella. Se on aivan valtavan suuri ja ihmeellinen asia. Siihen ei ymmärrys riitä. Mutta kuitenkin jokainen meistä on saanut kerran ristillä kaikki syntinsä anteeksi. Ja tämän anteeksi antamuksen kautta myöskin voi päästä kerran taivaan kotiin. Jumala sinua siunatkoon.